tänne. Jasper, Jesse. Se ei oo pitkä matka enää. Hyvä, hyvä, hyvä. Sinne meni. Oli Jee. lähellä. Aika sattuu. Haha. Joo, onks nyt se muuten mitään epäselvää tässä? Kuplaan. Hyvä, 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 hyvä. Yeah. Yes. Siinä. Yes. Älä tuu raideen, Reimari. Hyvä Reimari. Muistakaa varoa niitä isoja. Mene sisälle. Jos ne tulee nyt pois sieltä, kuka on tuolla. Joo, varmasti. Joo, tää on tässä näin, että jatkuu huomenna. Tosi nihkeetä. Niin se on joskus. Niin, kyllä se aina. Jasso. Ketä se nämä puunaamaukkelit oikein on? Herra presidentti, uusi hallitus, jonka juuri äsken nimititte. Kamalaa. Ei. Nämä mörököllitkö meikäläinen on nimittänyt? Ai. Nyt tehtäänkin niin, että annetaan virkamiehistille vähän toisenlainen ilme, tytöt. Noi. Se on nimittäin niin, että kun päättäjillä on iloisempi ilme, niin kansa kokee, että asiatkin menee paremmin. Näin, ja nämä naamaret jaetaan sitten kaikkiin virastoihin. Ja niin, nimenomaan verovirastoon. Noi. Ja näitä pidetään näitä naamareita sitten niin pitkään, että joka ainoa virkamies osaa hymyillä ilman naamariakin. Noi. Ja viimeinen pari uunita ulos. No. Jasso. Tämä meidän pääministeri, se onkin semmonen hymypoika, että se ei paljon... No niin, vittu.